Eli siis morjesta YouTube ja tänään niin me kuvataan vähän siitä, että mä sain ton zombie-jammerin siinä. Ja mä tein tällaisen maan, jossa on tietoa minusta, mun kanavasta. No, näiden ovien pitäisi olla auki. Ei olekaan. Niin, eli kaikkea sellaista. Jos sä haluat addit, niin se maksaa VL:n. Niin. Eli kaikkea sellaista pitäisi tässä jaksossa ostaa e-wingit ja muutakin, mutta eiköhän mennä suoraan videon pariin. Ja mä sain ne e-wingsit 4 VL:llä, en millään muulla, mutta niin, kun niitä videoita ei ole tullut pitkään aikaan, tai no ei pitkään, ainakin kuukauteen, niin voisi tehdä jotain kaikkea kivaa tässä videolla. Eli niin, kun mä ostin ton zombie-jammerin, niin voisin vaikka pyytää mun kaverit tänne veltkaas. Eli siis tämä henkilö pääsee tubeen, Puts the Gamer, sano moi tubelle, oi moi tubelle, Bella tubelle, jee. Niin, eli muutakin kaikkea kivaa voisi tehdä tässä videolla. Niin kuin Jones-jammeria mä en ihan saanut. Ne myy ton zombie-jammerin samassa, joka on aika ärsyttävä. Mut muutenkin tälleen. Näin. Niin pääsette tubeen. Moro tubre. Niin, eli täällä on VIP. Täällä löytyy tällaista. No niin. Elikkä niin vois sanoa. Niin vois sanoa nopea. Sanokaa moi tubelle. Sanokaa moi tubelle. Moro, taas tuli Puts the Gamerilta. Moi be, taas kirjoitusvirhe. Ja sä. Lol. Niin, eli Jonan. Ok. Pääst videolle. Oot sitten vidille. Jee. Yes. Kiitos. No niin, se olisi moro teidän kannalta. Warpans oo. Joo, lähtöni. Ei sattuni. Tilatkaa mun kanava. XD. Ja käykää myös tilaamassa tällainen kanava. Puts the Gamer R. Sellaista niin kanttia käydä tilaamassa. Se on mun kaveri, ei kantti. Niin, mutta niin saatiin kumminkin se zombie-jammeri. Niin. Ja giveaway olisi tulossa varmaan 10 tilaa spesiaaliksi. Mutta ei siinä mitään muuta, se olisi moro.